No niin, tervetuloa unboxaan munkaan Arctic-kaihtimen parvekekaihtimet. Katsotaan vähän miltä ne näyttää. Avataan tosiaan tuota pakettia ensin, eli kuljetusta vartenhan nämä on pakattu todella hyvin, että ei ainakaan mene rikki matkan varrella. Tosiaan vaalea harmaa kaihdin on kyseessä. Ja niitähän tuosta paketista nyt löytyy asiakkaalle sitten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kappaletta, eli kaikki kaihtimetkin on tullut paikalle. Tosiaan tolta näyttää nyt se kaihdi, eli ne on pakattu tommoseen tiiviiseen nippuun, ja siinä nyt näkyy toi säätökeppi, millä pystyy kaihtimen korkeutta säätämään parvekkeella. Ja jokaiseen kaihtimehan tulee tonne silikonityyny, mikä laitetaan tommosen lasikannakkeeseen kiinni, ja se sitten klikataan tohon, eli ei tarvitse porata, vaan ne on erittäin näppärä asentaa vaikka itse. Ja tossa nyt näkyy sitten vähän eri värejä, eli tuonne musta ja valkoinen profiili ja sitten toi harmaa profiili. Siinä nyt lähdetäänkin sitten jo asenteleen kaihtimet asiakkaalle ja lopputulos on aivan upea. Eli tolta näyttää parveke, kun siinä on huippukaihtimet asennettu, niin ei muuta kuin kiitos kun katoit.